Mestoille. Morjes. Moro. Mulla on kaiken maailman... Moi, kiva nähdä. Kiva nähdä. Mulla on tää kädet täynnä kaiken maailman kuvauksia. Meillä ei kuvaa. No, niin. Mulla on kuva. Niin, mulla on kuva. Niin. Joo. Sitruunilaku. No niin, mennään kattoon, kun pizzat valmistuvat. Kuvat joo. Hyvä. Eli tässä jokaisessa taikinapallossa on noin 180 grammaa. Joo. Ja niitä tulee yhteensä 4. Eli tälle. Ja se on noin 720 grammaa. Yksi tänne kertaa, kolme kappale tehdä, eli yksi veitasi. Ja pepperoni, pekoni laitetaan ihan sama verran, mutta kebabipaloja voi olla pikkaisen enemmän tai vähemmän, mutta pepperoni ja pekoni lasketaan. Yes. Eikös te teette itse nämä taikinat? Joo, me tehdään näitä kaikki itse. Alakerrassa meillä on yhtä isompi tila kuin tämä asiakkaan ja keittiön tila. Jannalla se Mikkisen kälkätykset kuuluu. Totta myötä. No mä... Kuudapa sinne. No ei. Mä suosittelen myös tuutte ihan tavallisen pizzan syömään, koska se on oikeasti hyvät pizza. Joo. Mähän söin silloin... Tämä on tulista, niin se on oikeasti tosi. Se olisi sinulle tuttu. Joo, kyllä. Mä ajattelin tilata pizza, kun me lähdetään niin mukaan. Totta kai. Meidän taikinassa on kaksi eri jalo. Eli se on todella rapea. Ja tämä ei ole meidän ensimmäinen ravinto. Me ollaan oltu pitkään tällä alalla. Joo. Eli mä näyttäisin vielä tolle. Tässä kaikki on sama verran, 720 grammaa. Ja meillä on niin paljon ruuhkaa aina viikonloppuissa, ei ehditä käsin avata kaikki pizzat. Me just hommattiin tällaisen kone. Tää on myös yksi työntekijä. Niin. Sen nimi, sille vielä keksittiin nimi Azize. Meillä oli yksi työntekijä ennen, joka lähti pois Suomesta, niin se on sen nimi. Jaa, okei. Okay. Pelkästään toi kone maksoi noin 13 000 euroa. Okei. Okay. Thank you.
vettä pohjaa. Jos haluat tiedä, onko hyvä kokki kyseessä, voit katsoa silloin, kun se levittää sen kastikkeen. Mm-hmm. Siinä näkyy sen kokemusta. Joo. Silivaltia, yhtä pitää me laittaa siliin. Saanko pitää siliin? Eli pepperonit lasketaan sitten. Kaksi, 33 kappale pepperonia. Ei halua tappaa meitä. Ainakin tulee suolaa. Joo, yksi peponi. Kaksi, 3. 4, 5, 6, 7, 8. Lähennetään. 9, 10. Se on 33 kappale pepperoni, 10 kappale pekoni. 1, 2. Sitten kebabbi, suurin piirtein sanoilla laitetaan kaikki. Voitte sanoa, jos on liikaa toisessa, jos on toisessa vähemmän, mutta uskon, että onnistuu laittaa yhtä saman verran. Sitten tähän vielä joka paikkaa. Miltä näyttää? Hyvältä näyttää. Hyvältä näyttää. Eli nää eka menee uuni, sitten sinne vain niin tehdään vielä kolmasta. Joo. Ja. Janne vielä suur. Ja ei saa Saku vielä aloittaa. Bad Santalta. Siellä on ensimmäinen pizza. Eli vähän yli kilon pizza. Joku syö nopeeten, voittaa. Oot se 60. Ihan on tuolla. Sun voittaa. Tiedät, veli. Maistakaa. Täysin. Ja tulee pizza tiukkaan. Näytä meille. Turkulaiset voittaa. Oi, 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 oi. Mä tuun vielä leikkaa pizzat. Yes. Tuo on ihan älyttömän hyvä tuoksune. Tulla vähän tämän yksi ajatus kerrallaan tavattu mun kanssa. Kaksoisvalta vaan näkyy. No ei oo niin. Ei oo semmoista liisiä, missä ei näkyy. Täällä on 3 kisaa ihan sakule. Äiti mukana. Onni kova äijä. Mä oon Turku! Ei putkata. Ei mitään pöytän alla. On vähän rammilla. Vitsi. Eli. Pitää odottaa, että vähän jäähtyy. On mun jälkeen kuva. Kaikki kilpailijat katsoo. Kalle, mene tuohon keskelle. Se on morjesta, hei. Täällä on 3 kilpailijaa. Se kuka syö nopeiten saa 60 euroa. Tosiaan, pizza painaa lähes kilon tai enemmänkin jopa. Pelkkä taikina 700 grammaa ja muut on täyteen. Olette sitten valmiita? Kyllä. NYT ja nyt saa syödä. Opi, opi. Syödä. Saako muistaa sit hengittää äijä? En ainakaan. Täällä on pari eri taktiikkaa. Yhdenlaista taktiikkaa, sit on tolleen niinku kakslaisia päällekkäin. Oho, Janne laittaa vesipizza joo päälle. Nyt näkyy Janne paljon eri tekniikoita. Joo. Come on! Varma kuuma, onks se kuuma? Saku on vähän rennosti sieltä. No mitkä fiilikset? Eli hyvä.
No niin, Saku, vauhtia, Saku. No tällä hetkellä... Tällä salille, jalka verran. Kaikki syy melkein sama verran. Suurin piirtein. Kisa jatkuu vielä. Joo. Janne, Niko ja Saku. Jannella on aina vähän tämmönen sattaseppi tyyli syötä. Kyllä. Mä oon sanonut aina, että Nikit jatkuu. Suomen sivistyneen kilpasyöjä. Sulla on nälkä tässä taas. Tuoksu vitsi hyölle. Go Janne. Go Nikiti. Go Sami. Oliko se Sami? Saku. Saku. Niko söi melkein puoli pizza, myös Janne. Saku, sä voit heittää muutaman pöörän alle. Niele sitä pizzaa. Tällä hetkellä Niki johtaa puolet mennyt kohteen. Go! Go, shawty. Nyt ei saa nauttia, nyt tää syödä vaan. Eli 60 euro lahjakortin lisäksi 2 kappale Social Burgerin lahjakorttia tulee vielä voittajalla. Eli tässä panostaa vielä palkinnot. Palkinnot vaan kovenee. Tässä nämä lahjakortit vielä laitan esille. Totta kai. Syö. Te olette aika tasoissa Mikon kanssa. Janne aika hyvin. Sai kiinni. Janne sai. Janne vähän huijas alussa. Joo. Niin lämmitellä. Sillä on tuossa kasassa niin paljon, että se on suunnilleen tasoissa. Saku, vauhtia. Saku nautti pizzasta. Saku ei kiinnostaa kilpailua. Onko Saku hyvä mukana pizza? Jan otti viimeisen palan. Nyt on tiukka kilpailu. Näillä on kahdella on aina. Ne on veljekset kuin ilvekset. Ne kisaa, niin se... Vuorotellen aina voittaa ja häviää. Niko kyllä vähän enempi on voittanut nykypäivänä, mutta... Vedän nyt Pikiri sitten. Täysii. Niin, Janne täysii. Saku hyvin tulee perässä. Saku voittaa kaiken. Haatte molemmat vuoden jälkeen, lopettelen. Hyvä Nidi. Hyvä Saku. Sä oot tosi hyvin perässä. Mutta oot oikeesti hyvä. Hyvä Saku, näytä niille. Älä tukehdu. Tiukka kilpailu. Todella tiukkaa. Nyt vaan niitä. Syö ensin suun tyhjäksi. Jos et pysty, niin sitten vaan vedät mättää. Te olette almost tasoissa, koska eli, joo. Jannella on niin paljon
Janne. No niin, Niko otti viimeisen palan. Kyllä, Niko, äkkiä. Älä oksenna. Pidä sisällä. Sisällä. Pidä sisällä. Joo, älä juttu tarvi vastata minulle. No niin, on se Nikollakin hankalaa. Se on tää lopputaisto. Hyvä Saku. Ei nauttinut jotakaan. Älä kiroon, Niko. No niin, Janne ei enää kauan. Nikollakin mennä aika tasaisesti. Janne ottaa viimeiset. Pitääkö sun olla tyhjä? Joo, sun pitää olla tyhjä. On lähellä. No niin, Janne, sun pitää tyhjentää sun suu. Kaikki pitää mennä. Pitää sit avata suuhin. Näyttää mulle. Joo, joo. Tuomari kattoo. Tuomari kattoo, Kalle kattoo. Pidä sisällä, hyvä rakas. Pidä sisällä, pidä sisällä. Tässä on voittaja. Janne voitti. Janne voitti. Hyvä rakas. Niki toinen. Hänet aplodit. Hyvä rakas. Muutama euro ja kaksi lahjakorttia. Kiitos, kiitos. Voitit 60 euroa lahjakortin ja myös tasakappaleen lahjakortin sosiaaliburgerin. Onnittelut. Onnittelut voittajalle. Kiitos, kiitos. Mä puhutaan siitä aamuna asti. Joo. Mä lopettelin kuin. Siinä on boksimarvi. Kaasi meni. Kaasi meni. Eli Niko, kun sä syöt sen palan, niin sit se päättyy siihen. Ja Saku on nauttinut kisasta. Aivan. Mitä tuntuu alkaa vaihtaa? Kyllä tää on muuten sitten kanan. YouTube. Mikä se on? Janne VS Food. Mä otan tästä. Katsotaan, että pojat tilaa kanavaa. Niin. Pääsee tota. Jännikin niin. Jännikin niin tietysti. No niin, se on tilattu. Jee! Jos haluat nauttia pizzasta, voit syödä. Mutta jos haluat, voit syödä. No niin, hyvä. Kiitos. Ei enää tarvi syödä. Nyt otetaan mielipiteet tästä. Pizza oli todella hyvää ja paukasta. Kerkis maistamaan, vaikka se ei. Kerkis maistamaan. Mutta oli kuumaa. Oli kuumaa. Kitalaista tuntuu. Oma huomasin, sä kaatuit vähän vettäkin pizzan päälle. No, pakko oli kaikki keinut on saanut. Sä voitit 60 euroa lahjakortin ja kaksi burgerlahjaa niin sille social burgeriin. Kiitos. Ja, kiitos sulle. Jes, Niko. Mikä mielipite? No, on se Janne vaan kova. Jumala jestä. Se on vähän sun oppi-isä. Niin on. Niin mä oon sanonut, että Janne on mulle vähän mun mentori. Ei mitään mitä jälkkeri saa vieläkin syödä. Helvetin hyvä kisa oli taas. Niin kuin jokainen kisa, missä ollaan Jannen kanssa, niin todella tiukkoja. On se kova. Saku, mitä sä haluat sanoa? Ei mitään, on ne kovia äijä. Hyvin säkin verran. Ei tässä niinku, ei tässä oikein. Alkumetreillä huomasin, että ei kyllä pysy tahdissa mukaan. Niin ruvettiin vähän naukiskelemaan. On no, hyvä on pizza. Jos ajattelet, että tämä ei ole. Tämä on niinku Nikokas sekuntipeliä varmaan. Joo. Se on aina ollut. Oli. Mutta joo, kiitos kaikille tästä. Kiitoksia. No niin, ottakaa kaikki meidän tiliseurantaa, niin näitä ruokahaasteita tulee lisää. Ja meidän tili. Kyllä, Janne ja Nikidi Eats. Janne VS Food. Löytyy kaikista someista, YouTubesta ja TikTokista. Kyllä. Ja onko kitallakin tähän reagoin? No niin. Se tuli voitto kotiin, vaikka et ole niinku treenannut edes. Niin jo. Mut kyllä siinä oli kovilla, kun tota. Kyllä se oli taas Nikon kanssa kova kamppailu. Kyllä. Oli se loppukin sulla vähän semmoista, että meinas buklu tulla. Oli kun ruvasi loppuun vesi. Niin joo. Oli pystynyt tyhjentää sitä kurkkuun. Niin niin. Piti säästää vähän vettä siihen loppuun. Niin, aivan. Sen verran pitää aina taktikoida, mutta kun tota. Loppuun pitää olla aina vettä, että saa äkkiä sen suun tyhjäksi. Niin. No, mutta. Mutta hyvä näin. Hyvä näin. Kitalaki on ihan verillä. Tulee veristä sylkeä.
Voi ei. Se oli niin kuumaa, ehkä paloo kitalakin ja sit se... Vielä raapi. Raapi ruveen pois, niin se meni ihan. No. Se siitä parantui. Kyllä se parantuu, suu parantuu yllättävän äkkiä. Mm. Joo, mutta ei muuta kuin sit taas seuraavaan kisaan, mikä ikinä onkaan. Varmaan se... Makkaransyönti. Jos sattuu pääsemään siihen Lärvisen... Aa, niin siihen. ...lenkkikisaan. Siitäkään niin. Ei tullut infoa, mutta jos ei se, niin sit makkaransyönti kisassa. Joo, Oulussa. Joo. No, mutta sanoppa heipat. Heipat. Hei hei!